Älä pustaa! Älä vedä ohjeesta Toivo silloin, kun pyrit eteenpäin. Eikö mee? Ei. Molemmilla jaloilla. Äiti. Kovasti. Sitten kun mä menen vähän äiti kiinokkaasti. Vähän taaemmas koita jaloilla, sä vähän sinne liian eteen. Äiti, sit kun mä menen vähän kiinokkaasti. Niin. Joo, mutta älä mene liian kovaa, kun tulee sitä satulaa. Mä menen täällä. Se käy yli. Vähän. Iituu. No. Mene kiinokkaasti. Miten haluat mennä? Vähän kiinokkaasti silleen. Ei täällä voi ravata. Älä! Kiska se ohjista. Sun pitää itse tehdä, että sä sanoisit, mitä sä saa tehdä, eikä tarvitse huutaa. Ja se huutaminen auta mitään. Toivo, käänny! Ei käänny, vaan käänny tuolla pesu. Mutta miksi oli ei kiipu? Älä vedä ohjeesta, jos sä haluat eteenpäin. Käytä vaan pohkeita Toivo kovasti. Pohkeita kovasti. Kovasti, kovasti. Hyvä, kovasti, kovasti. Hyvä. Nyt älä enää Toivo käytä pohkeita, ettei lähde ravaamaan.